Nyt juoskaa, nyt on kiukkunen muija perässä, voi perhana. Selvittiin hengissä. Oli kiukkunen, kun meni keittiöstä varastamaan hänen kokkailutarvikkeita. Nimittäin tämmöisen. Se on kinkkumittari, paistomittari. Arvatteko, mitä sillä tehdään saunassa? Tuli kuningasajatus. Nähkääs, kun mä tein sen edellisen videon tossa, missä käsiteltiin saunan lämmittämistä ovi auki, niin siitähän seurasi tosi hyvä keskustelu ja tuli itselle yllätyksenä, että tosi moni lämmittää saunaa ovi auki. Ja aloin sitten miettimään vähän sitä, että mistä se johtuu ja koitin vähän asiaa ymmärtää ja kyllähän tietty pointti sieltä löytyi. Mutta siitä tuli tällainen jatkoajatus mieleen, että lämmitetäänkö saunaa vai kiuasta? No kiuastahan sitä tietysti lämmitetään lähtökohtaisesti, mutta millä sitä mittaroidaan sitä kiukaan lämpenemistä? No saunan lämpötilalla. Onko siinä nyt mitään järkeä? Eihän se kerro sen kiukaan lämpötilasta yhtään mitään. Niin tähän on nyt mulla yksi sellainen erikoinen ajatus. Katsotaan mitä oot mieltä. No mihin sitä rouvan kinkkumittaria nyt sit tarvitaan? No tällaisen. Siinä on oliviini, diapaasi, kiuaskivi. Siinä on porattu 5 millin kiviterällä reikä. Kinkkumittarissa on 4 millin anturi. Töks. Se mittaa tuon kiuaskiven keskilämpötilaa. Tuo anturi menee noin puoliväliin tuota kiveä ja mittari kertoo sitten, että mikä on sen kiven lämpötila. Olisiko tässä nyt jotain ajatusta? Ei katsota sen saunan lämpötilan mukaan sen kiukaan lämpenemistä, vaan katsotaankin sen kiven mukaan. Kerran saunotaan, tuntuu, että on hyvät löydyt. Katsotaan, mikä se kiuaskiven lämpötila on. Sitten joka kerta lämmitetään siihen samaan lämpötilaan, niin joka kerta on täydellinen sauna. Ei liian kuuma, ei liian kylmä. Aina täydellinen. Voisikohan se toimia? Tähän laitetaan testiin. Sitten laitetaan kivi paikalle. Sehän voi olla tossa melko lailla päällimmäisenä, koska alimmat kivet on varmaan kaikkein kuumimmat, niin ton anturin käyttöjään kannalta ne voi olla vähän turhan kuumia kiviä, niin se voi olla hyvin tuossa päällä, koska mehän tarvitaan tuosta kivestä lähinnä vaan sellainen referenssitieto, eli lämmitetään kerran se sauna silleen sopivaan lämpötilaan, että tuntuu, että on hyvä löyly, niin katsotaan silloin siitä kivestä se lämpötila ja pidetään se kivi aina samalla kohtaa, niin sitten saadaan aina lämmitettyä se kiuas ja kiuaskivet aina siihen samaan lämpötilaan. Eikö siinä olisi idea? Ja olkoon vaikka tossa ja anturi siihen paikalleen ja mittari voisi, siinä on magneetti tossa, että se voisi olla missä vaan, mutta se on kumiosia, niin se on liian kuuma. Laitetaan se jonnekin tonne seinälle kiinni tuonne, niin saadaan se lämpötila siitä. Näitä antureitahan on langattomiakin Bluetooth-versioita, että se voisi olla sellainen Evo 2-testi sitten, mutta lähdetään tällä nyt ensin koittaa, että onko tämä kehityskelpoinen idea. Niin se voi olla tossa ja mittaroidaan sitten, miten se kiuas lämpenee. Tää on ihan mielenkiintoista. Hyvä, laitetaan kiukaaseen tulet. Ensimmäinen pesällinen lämmitetty ja puita lisätty. Mittari sanoo lämpötilaksi 64 astetta. Testi jatkuu. 2 pesällistä koivua poltettu. Mittari sanoo 132 astetta. Kokemuksesta tiedän, että 2 pesällistä koivua riittää tässä kiukaassa niihin löylyihin, mistä mä tykkään. Kivi on tosiaan tossa kohtaa. Muut kivet on varmasti kuumempia, mutta tossa kohtaa se riittää nyt niin sanotusti referenssitiedoksi. Sähkökiukaassahan tota ongelmaa ei ole, koska sähkökiukaassa on termostaatti, mikä säätää sen kiukaan
ja saunan lämpötila just siihen, mihinkä se haluaa, mutta puukiukaallahan se ei toimi sillä. Hitto soikko, sehän toimi hito hyvin. Onnistunut testi. Mittari on ehjä. Siis tää on Ikeasta ostettu, maksaa muutaman euro. Tuossa saunassa mietin, niin siis toihan on tosiaan toi mittarin paikkahan on ihan ehdottomasti anturin paikka paras olla tuossa kiuaskivien päällä, koska siihenhän se vesi ensimmäisenä osuu ja ne kivet on ne tärkeimmät siinä, mistä se löyly ensimmäisenä tulee. Valuuhan se vesi tietysti alemmas, mutta noi kivet kuitenkin on tärkeimmät. Ja sitten se, että periaatteessahan toi mittari tai anturi toimii, vaikkei se olisi kiven sisällä, että se olisi vaikka tuossa pinnassa, mutta ehkä tollain saa eliminoitua niin kuin ilmanvaihdon vaikutuksen. Sitten se pysyy se anturi tietysti paremmin paikallaan, kun se on siinä kiven sisällä. Ja se kanssa tuli mieleen, että siis toihan on mittaustapana ehdottoman hyvä ja niin kuin oikea, koska jos miettii sitä saunan lämpenemistä sen saunan sisälämpötilan mukaan, niin onhan se ihan eri, jos lämmität vaikka 2 pesällistä puuta tämmöisessä ulkosaunassa, jos se sauna on kovalla pakkasella tai ulkona on kova pakkanen tai 30 astetta lämmintä, niin siis saunan sisälämpötilan ja rakenteet on ihan erilaiset. Että 2 pesällistä puuta pakkasella se sauna ei lämpene lähellekään niin kuumaksi, siis saunan sisälämpötila, mutta se kiuas on kuitenkin ihan yhtä kuuma periaatteessa, on se sitten talvella tai kesällä. Ja nyt jos kesähelteellä rupeat lämmittää saunaa ja poltat siellä 2 pesällistä, niin onhan se saunan sisälämpötila paljon kuumempi kuin talvella. Mutta edelleen taas se kiuas on samanlämpöinen käytännössä. Toi voisi olla ihan kehittämisen arvoinen ajatus. Tosiaan siihen kun yhdistää semmoisen Bluetooth-toimisen anturin ja sellaisen, missä on joku puhelinäppi, eli puhelin hälyttää silloin, kun tietty lämpötilataso saavutetaan, niin se kertoo, että sauna on lämmin. Jos hei tiedät, että sellainen on olemassa ja mistä sen saa ja mihin hintaan, niin käy jättää kommentti. Ja lanseerataan tästä nyt samalla pienimuotoinen kilpailu. Keksit tolle kiuaskivi mittauspatentille hyvä nimi. Paras nimi palkitaan jollain tapaa. Joo, mä lähden pesemään mittaria, palauttamaan sen vaimolle, niin saa vielä ensi yönä nukkua omassa sängyssä. Hyvä, kiitos kun katsoit. Palataan ensi kerralla. Moi.